Löytyykö vettä? No ei kyllä tunnu löytyvän. Mä en tajua, miten täällä mulla pitäisi jotain löytyä. Voiko tällaisella varvulla löytää pohjavettä? No näin jotkut väittää ja Suomessakin on niin sanottuja kaivonkatsojia, mutta me tehdään asiat vähän eri tavalla. Elikkä tehdään maaperät- ja pohjavesitutkimuksia, muun muassa asennetaan pohjaveden havaintoputkia ja sitten niistä tehdään erilaisia mittauksia, johon sitten perustetaan se kaivonpaikan etsiminen. Mitä se pohjavesi on ja mistä sitä oikein löytyy? No pohjavesi on maanpinnan alapuolella olevaa vettä, joka täyttää maaperän tai kallioperän tämmöistä huokostilaa. Ja sitten pohjaveden pinta tarkoittaa sitä tavallaan rajaa, jonka alapuolella kaikki se huokostila on täyttynyt sillä pohjavedellä. Okay. Ja se liikkuu siellä. Ja sitten pohjavesi muodostuu sadeveden tai pintaveden imeytymisestä maaperään tai sitten tämmöisiä kallioperän rakoja ruhjevyöhykkeisiin. Ja meillä Suomessa se pohjavesi on keskimäärin noin 2-5 metrin syvyydellä maanpinnasta katsoen. Jos löytäisin kävellessäni metsästä lähteen, niin voisinko mä juua siitä sitä vettä? Joo, eli sitä ei suositella, koska pohjaudessa voi olla esimerkiksi torjunta-aineita tai liuottimia, joista et voi olla tietoinen, jos menet juomaan lähteen vettä. Mutta sitten taas vaihtoehtoisesti vesilaitoksella se voidaan poistaa esimerkiksi aktiivihiilisuodatuksella ja sitä vettä voidaan sieltä hyödyntää. Meillä esimerkiksi Etelä-Suomessa ei juurikaan ole enää tällaisia luonnontilaisia pohjavesialueita, jonka takia silloinkaan sitä ei suositella, erityisesti jos siellä on asutusta tai esimerkiksi tiestöä lähellä. Ja sitten myöskin, jos se lähtee vesi on seisovaa, eli se vesi ei virtaa, niin silloin sieltä voi helposti saada taudin aiheuttaja bakteereja. Mitä merkitystä pohjavedellä on meille ihmisille ja luonnolle? Suomessa ihmisistä noin 75% saa talousvetensä joko pohjavedestä tai tekopohjavedestä. Ja sitten se merkitys muun muassa lähde kasvillisuudelle, monille kasveille itsessään sekä sit esimerkiksi jopa kaloille on hyvinkin merkittävä luonnossa. Miten me voimme sitten suojella tätä arvokasta pohjavettä? Pohjavettä voidaan suojella erityisesti lisäämällä pohjavesitietoutta ihan kansalaisten keskuudessa, sitten hyvällä maankäytön suunnittelulla. Ja voidaankin sanoa, että pohjavesi on meidän tällainen kansallisaare, josta meidän on hyvä pitää huolta. Ja sen merkitys tulee olemaan hyvin tärkeä erityisesti tulevaisuudessa muun muassa ilmastonmuutoksen myötä. Maailman vesipäivää vietetään vuosittain maaliskuun 22. päivä. Ja tänä vuonna teemana on pohjavesi. Tehdään näkymätön näkyväksi.